Nyt meillä on täällä haastateltavana meidän seuran hakijamme. Lähdetään liikkeelle siitä, että viime videosta on tällä hetkellä noin 3 viikkoa kulunut. Onko meillä jonkunlaista uutista tai jonkunlaista päivitystä tämänhetkisestä tilanteesta? Kyllä joo, viimeksi meillä ei tainnut olla yhtään hakijaa vielä. Mutta sitten kun me vähän laajennettiin sitä videoa vähän tuonne monenlaisiin kanaviin, niin sieltähän tuli sitten muutama hakemus. Ja ensimmäisen hakijan kanssa sitten sovittiin rehvit ja siitä päästiin sitten eteenpäin. Onko nyt päästy sellaiseen pisteeseen, että ollaan löydetty mukaan lähtiä? Kyllä. Se laittoi sieltä pitkän video itsestään ja joku semmonen aitous siinä iski siinä videossa ja sen jälkeen on viestitelty paljon ja se varsinkin on laittanut aina aamusi tai kun heräilee niin hyvät huomenet ja muuta ja siitä se on lähtenyt aina viestittely käyntiin ja nyt on nähty parikin kertaa ja kyllä meillä semmoinen fiilis on, että myös siellä pärjätään ja katsotaan miten meidän käy. Elikkä teidän välillä tällä hetkellä tuntuu silleen niin kuin homma toimivan. No ainakin silleen varmoin mielin lähdetään, että kyllä me pärjätään se reissu ja kaikki mitä siellä tulee niin kasvaa sitten itsestään, mutta on tosi ihana ihminen ja aito ja semmoinen mukava. Että Anna jonkunlainen kuvaus tätä katsoville ihmisille tästä, niin kuin omia mietteitä ja mielipiteitä. No just semmoinen aitous, mikä tuli sitä videostakin, niin paistoi siitä niin paljon ja ne viestit, mitä se laittelee tuossa kuitenkin niin kuin aina aamuisin laittelee viestiä ja muuta tai kun heräilee justiinsa, niin semmoinen varmaan, että ehkä jonkun verran on kiinnostusta toisinkin päin ja silleen, niin ja sitten on harrastanut retkeilyä ja muuta ja tykkää semmoista asuntoa tuolla ehkä niin tuttua sille, mutta että uskaltaa yleensäkin lähteä tähän touhuun, niin olihan se ihan uskomaton juttu. Onko teillä tullut jonkunlaisia muutoksia tähän suunnitelmaan, kun sanoit, että vaikka jonkunlainen idea oli tätä matkaa varten, mutta että sai vielä vaikuttaa, niin onko tähän tullut minkäänlaista muutosta sitten? Ei oo kyllä. Me alun pitää koko ajan tarkoitus, että vähän katkesi tuo ajatus äsken. Joo, niin hyvillä mielin ollaan siis lähdössä tähän reissuun. Kyllä ollaan jo ja eikä mitään muutoksia ole. Kyllä me ajateltiin siellä Italiassa käydä ja yhdessä tulla sitä takaisinkin ja reissun jälkeen sitten varmaan Kurosen iltanuotio, että toivottavasti ottaa meitä. Vielä tiedä kuvataanko sitä sitten matkalla, mutta se on niin, vielä totta. No, mutta se jää nähtäväksi minkälaista, saadaanko kenties sitten vielä updatea tästä. Kyllä. Joo, mutta ei mitään. Mä toivotan onnea teille molemmille ja oikein mukavaa reissua teille sitten ja toivotaan, että päästään kuulemaan hyviä uutisia sitten jälkeenpäin. Tunsitteko te ton? Ei mitään. Mikä se oli? Joo, laitetaan kamerat.